hier. Näin se homma eteen. Pikku hiljaa kärsitään. Aika lämmin. Huhu. Mulla taas näkyy tuota, että mä oon nakkannu. Aika lämmin. Katokko aika mennä. Kiva. Ottaa vähän hellää. Kipiä. Tää on kipiä. Näin vettä. Warning. Ei saa mennä. Warning. Warning. Tästä varoitetaan. Tätä yljuvarsta vissi on. Konekesku! Ei mene kuin taksi. No tuossahan se on se perälauta tai tuo tuon sivuun sivulauta. Sivupelti tuohon. Tuohon kärry. Ainakin tuo toinen on. Ei tässä ole kuin yksi. Sitten missä ne muut. En tiedä mitä on, mutta onko niistä tuolla niin sanottu puumalassa. Mistä on tuo kulku? Kuule. En tiedä mikä ne onkaan ja mistä lähti, onko elukka tai lintu vai mikä on. Onko lintu vai kala? On perikone ääni. Ei jättä. Siellä meni hinausauto. Onkohan pojat menossa johonkaan? Tai toinen veli, toinen työmies menossa johonkaan hinaahan. Sami, eikö Sami tai Tiina, kun on Ruotsissa, mutta mikä on. Siis toinen työmies, en tiedä. Kumpi kumpi. Niin näköjään keikalle. Pelsa 85. Ei oo 89. Jos olisi ollut 89, niin se on minun sinua vuosi. 1989. Seturi. Kauhtilainen leipomo. Pesuran leipomo. Täällä ei kyllä tällä hetkellä ole mitään muuta kuin kaksi limukkaa. Toinen limukka. Muumilimukka pullo, missä oli mehua, jonka mä join. Toinen on, oliko se vissi, semmonen 0,2, kun se on. 0,2, kun se on, ja siinä on mehua kanssa.
korpia kohta lähenee se aika, että mua tullaan hakemaan syömään. Sitten se kello rupeaa olikin varmaan 12 tai jotain tämmöistä, niin pääsee kotiin. Moi! Täällä puuhommissa on. Halkohommissa niin sanotusti. Ja se on kärry. Tämä oli aivan tyhjä, kun mä aloitin. Mä oon nyt puolitoista tuntia noin suurin. Mä oon puolitoista tuntia heittänyt puita käsin. Tuolta näkyy tuonne. Noin, mistä mä oon heittänyt. Tuon näköinen on nyt, että aika hemmetin hyvin. Mä oon, vaikka itse sanoinkin, niin saa tuota koottua. Tuossa on vähän sitä. Tuommoinen määrä. Noin ja tässä hoitaa puuta aika paljon. Kyllä sinne jonkin verran vielä mahtuu, mutta ei hirveästi, kun tuossa on tuo. Ei ole noita viimeisiä noita reunoja noin. Röyhtiin tuli juomaan. Join tuossa pullollisen mehua, minkä pomon äiti oli tehnyt, niin join sen. Niin tuli vähän röyhtiä, mutta eka juomatauko nyt puolentoista tuntiin, niin on vähän sallittuakin vähän juura välillä. Nyt mä pidän pikku tauon, niin mä ajattelin pikku videon tässä tehdä. Katokko hyviä tuohia, nämä kaikki kerää. Tämmösiä näin. Saa talvella hyvin syttymään. Että se on kuitenkin puuta aika meille aika hyvin. Tämä pitää niinku täyteen saada. Tässä on Pomo Zetori. Zetori 7.3 hevosvoimainen. Zetori. Tuossa noin. Ikänsä se on kauhaa alla, mutta nyt mäpä olin. Tossa ei ollut auto, missä ei ole renkaita. Hetken luulin, että se on viety, tai se on varastettu. Muistin, että pomo oli yhden kerran ottanut eri asiakkaalle niitä. Ei oo mitään rikosta. Joo, täällä... Kato, kun aikoo aurinko paistaa. Aurinko aikoo paistaa. Voi. Vois istua kyllä niin. Ei saapas. Tavan päälle. Kato, Velsa 85. Velsa 85. Tule sinne siis. Ai. Tuulee aika mukavasti. Vähän tuulee, että ei ole niin semmonen tyyni, että tuuli kyllä virkistää. Ai että. Millä pitäis puoli tuntia viiva kolme varttia tehdä töitä, niin pomo isä puolestaan tuli sakeamaan mua syömään. Mä syön pomon vanhemmilla ja sitten poljen kotia ja aloittaa viikonloppu heessä tai viikonloppu niin kuin Martti Serni. Viikonloppu taas heessä ja maanantaina taas töihin. Nyt ei ajatella mitään maanantaita. Nyt ajatellaan vain, mitä tekisi viikonloppuna. Tämmöisellä.